Mäkin on tämmönen vitun pikaraha. Veikkaus vastaan 40 €. Sieltä lähti eka spini, kun rahat ei mennyt sisään. Joku euro 60 väliä olisi ihan kova. Mitä 2 €? Ja veikkaus vastaan 40 €. Siitä lähtee. Joo, 6 €. 20 €. Ja tasapeli. €4 lähdetään tuplaamaan. Ei osu puuta tulle. Siitä suoraan. Miten tää tuplaa? Ja meininki on tämä. Hieno näin. No täällä tästä tapahtuu taas. Siitä klikkaa ja... Tai ei. Ai vittu. Kohta vuoksaa. Kohta saa. Anna! Sitä ei tarvitse voittaa. Ei. Ja siitä taas lähtee. 8 € lähdetään tuplaamaan. 16. Ja ei. No kun se olisi mennyt uudestaan sitten. Ja sitten lähdetään tässä 4 € tuplaamaan. Ja puolittuu 2 €. Vittu oli rapu. Tässä on kyllä rapu päällä. Vittu kun se on kolmosta. Tässä on koko ajan rapu päällä. Siitä kuinka oli sun? Sieltä 4 €. Lähdetään tuplaamaan. Ei osu paata tulee. Pieniä numeroita anteeksi. Tässä on rapu päällä koko ajan. Ja 4 € lähdetään jälleen tuplaamaan. 8 €. Ja kunkkua antaa. Musta tuntuu, että tässä oli... Saldo näyttää tuolta. Jatkuu pelit vielä. Ai vittu, se on 7 spinniä. Siitä. Kimppa depolla täällä. Tuplakset ei oo osunut 3. jälkeen oikein. Voi olla vielä pelastavia enkeleitä. Ja 10 €. Ja sitten jo ei anna mitään. Ai vittu. Tosi pahalta näyttää saldo. Eläkerahat hyvään käyttöön. Ei vittu. Älä Tää on lyhyt video tällä kertaa. on pelastettu, se on ihan antanut. 2 viimeinen spini, onko se pelastava? Ei se taida, se oli siinä. Tämmöstä videota saa. Veikkaus vein tällä kertaa 40.